Terve Jere. Mikki Moro. käteen. Kerros mulle ja kaikille muillekin, että mikä näissä GTR neliverokytkimissä oikein hajoaa Suomessa, kun näitä nyt kovasti tulee koko ajan esille. Että minkä takia niitä hajoaa? No, otetaan esimerkki. Täällä meillä on yksi rikkinäinen kytkin, mikä on mennyt sanotaanko, että yllättävän pahastikin hajalle. Elikkä tämähän kuuluisi olla tällä lailla. Sitten meillä on vielä täällä kytkin akseli, mikä on saanut ehkä jonkun verran iskua ja lähestulkoon poikki. No se minkä takia näitä yleensä hajoaa, tai ei yleensä vaan käytännössä aina, on se, että meillä on magneettikytkin kytkinpakan päällä, mikä aluksi kierretään kierteelle, tehdään esijännitys oikein. Sitten meillä on lukitusrengas, mikä lukittee koko setin kasaan. No ongelma on se, että hyvin monesti, onskohan tää nyt 4. mitä meille on tullut GTR-vaihdelaatikkoja, missä on päässyt lukitusrengas aukeamaan jostain kumman syystä. Onko se sitten kiristetty huonosti vai... No se on oikeastaan ainoa syy, minkä takia tämmönen aukeaa, että se on kiristetty huonosti. Koskaan ei ole tullut vastaan vakiokytkintä, mikä olisi tehtaalla kasattu, mikä olisi auennut. Että nämä on käytännössä ollut aina jälkeenpäin rakennettuja kytkimiä. No miten me nyt varmistetaan, että tuo nelivedon kytkinen ei aukea seuraavalla kerralla? Mitä me tehdään se paremmin? No me pitkään mietittiin, että miten me pystytään välttämään toi kyseinen ongelma, että se ei pääse aukeamaan, koska me ei varsinaisesti saada, tai me ei varsinaisesti tiedetä, mikä on tehtaan momentti tälle, koska sillä momentilla se on aina pysynyt kiinni. Meillä on siihen oma systeemi, miten me se kiristetään, ja me ollaan näitä nyt tehty, koskahan tää 4. vai 5, ja ne on ollut kohtuu tehokkaissa autoissa ja kovalla ajolla, ja tähän mennessä ei ole tullut vastaan yhtäkään, että olisi ollut ongelmia aukeamisen kanssa. Enkä usko, että tulee. Se lukitussysteemi on sen verran kova, että se ei sieltä itsestään aukea. Ja sitten näissä on myöskin se, että osahan miettii, että tämmönen tuho kun käy, että siellä on vaan yksinkertaisesti mennyt liikaa vääntöä läpi että tietysti viritettyjä autoja suurin osa näistäkin on, mutta tämmönen kytkinpaketti ei hajoa tai kytkin akseli, jos ajetaan sanotaan alle 1000 newtonin väännöillä. Et kyllä se pääasiassa on sitten aina, että siellä on käynyt vastaavanlainen tuho tai joku muu tuho. Että tässä sinänsä on niin onnettomuudessa, että kytkin akseli ei ole kokonaan poikki. Eli meillä ei ole vaihdelaatikkossa aivan kaikki hajalla. Käyttökytkin on käytetty myöskin auki. Siitä on itse asiassa jotain kuvattukin, niin siellä ei ollut oikeastaan mitään pieniä jälkiä välilevyissä, mutta se on löyty nippuun vanhoilla osilla ja siltä osin kaikki kunnossa. Nyt kasaillaan nelivedon kytkin kasaa ja ei muuta kuin laihdelaatikko nippuja autoasiakkaalle. Tämän auton kanssa tai tämän kytkimen kanssa on oikeasti hyvinkin tarkkana, että oli sitten kuinka rattimies tahansa, kun tämmönen kytkinpaketti aukeaa, kun sulla on kohtuu paljon vauhtia ja sulla hyppää neliveto pois pelistä ja siinä samalla sitten tietysti luistonestot. Niin siellä saattaa monesti olla pikkusen käsi ja hytis, kun yhtäkkiä auto vetää takavedoksi sen ja vauhtia on paljon. Eli tarkkana näitten kanssa. Toi kytkinrumpuhan nyt on erilainen, onko siinä jotain parannettua? No me asiakkaan kanssa yhdessä tuumittiin, että ei kasata tässä kohtaa sitä enää vakiolla, vaikkakin vakiokin kestäisi teholukemat mitä autossa on, mutta nyt kun siellä on akselit vääntynyt ja oikeastaan kaikki neliverosta hajalla, niin päätettiin, että pistetään pilletti, kytkinkori ja Dodsonin vahvistettu akseli sinne, niin ei tarvitse sit jännittää enää neliveto-ongelmia vaihdelaatikon päässä. Näillä me saadaan hurjasti väännön kestoa sinne ja ei ainakaan hajoa enää tältä osastolta. Eli varmaan jos on GTR:n omistaja linjoilla, niin täältä kannattaa Jereä tulla kysymään. No meillä on kohtuut, kyllä. Meillä on, meillä on paljon GTR:iä. No mittakaava on aika hyvä, että mitä niitä on Suomessa ja meillä on nyt onko 3 vai 4 täällä pihamaalla? 4 taitaa olla nyt ja siis kyllä me paljon tehdään GTR:iä nyt edeltävä tai tuleva, mikä tää? Tänä talvena niitä on tehty tuossa useampia on pihalla vielä odottelemassa vuoroansa ja nämä osat mitä tässä on ja moottorit niin ei ole näistä autoista mitä meillä tuossa pihassa on, että ne on ihan muualta tullut sitten pelkästään moottorit ja vaihdelaatikot. Mutta kyllä näitä tehdään siis aina vakiotehoista ihan sinne 1500 hevosvoimaan asti ja
kohtuu hyvin tiedetään, että mitä osia kannattaa käyttää mihinkäkin teholukemiin. Et ei muuta kuin yhteyttä, jos tuntuu GTR laiskalla.